Hyvää huomenta kaikille rakkaille ja armaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Joo. Mitäpä on armastimet ja hapsenkakkiaiset ja öttömönkiäiset mieltä? Lähdetäänkö katsomaan erästä aika kutkuttavaa tilannetta? Tässä pienet aamupelit meneillään. Niin. Siellä on Gargassa semmonen suht koht mukava tilanne. Lähdetäänpä katselemaan. Täällä on todellakin, katsokaapa. Ei oo edes karkkaan kerennyt menemään. Pikaspinni. Sieltä luikahti. Ja vielä karka päälle. Ja nyt siihen pinkkiviilta. Pinkkiviilta anpo vielä. Pinkkiviilta nyt. Niin ois aika eeppinen. Elä vieppu. Ei toi riitä kyllä oranssa. No, onhan tää ihan hyvä. 60 sentin petsille. Niin. Joo, todellakin. Sieltä vihreät nytkähti tulla ihan niin kuin ennen Garkaa. Wild Wheel on seurauksena. Vihreätä oli jonkun verran ruudussa ja sit tuli Wild Wheel ja... Sieltä nytkähti. Se on todettava, että silloin kun ne pelit menee hyvin, niin ne menee. This month. Voi. Ihan käsittämätön. Eipä siinä mitään. Vaan hommelit jatkuu. Otetaanpa muutama 20. Jöröllä. Ja käydään sen jälkeen gigantuutsia kokeilemassa. No. Sieltäkö lähtee taas? Ja Wildwheelilla, kiitos. Ei. Yritin ottaa vähän voimaa vielä tuohon Wildwheeliltoon, mutta ei lähtenyt. Niin, todellakin, gigantuutsia, nimittäin siitä puuttuu vielä se 4000x, mikä siinä kyseisessä pelissä on. Maksimi x-määräinen voitto. Tästä on tullut kyllä maksimit monta kertoa. Noin, ja sitten ei kun kaikan tuutsinkin puu. Siitäpä ei kun noin, ja katsotaan tämä. Over the years, the reactoons have grown in popularity. But now, they're growing on the grid. They're getting bigger than ever, and we're not sure when they're going to stop. They're getting so big! We have to call them! Gargantuans! Jeps. Eurolla noin. Ja nyt sitten 4000x, kiitos. Taas täällä on tämä skaalaus. Skaalaas. Kyllä se todellakin olisi ihan mukava kyllä. 4000 euroa suoda. Tätäkin mä pelannut on jonkun verran. En toki niin paljoa kuin karkkaa luonnollisestikaan, koska ei se nyt ehkä ihan niin pitkään tää peli ole ollut olemassakaan kuin karka. Löysin muuten yhden videon.
vanhan videon tota... Siis se ei ollut pelkästään tämmöstä vaan niinku pimpelipompeli pyörittelyä. Siinä oli muistaakseni joku... Mikähän se oli? Hampurilasi, kun testitään joku. Olisiko se ollut 5-6 vuotta takaa? 5 vuotta ehkä. Niin... Siinä oli sen videon lopussa. Pikkupätkä oli videokamerilla kuvannut, niin silloin jo pelasi karkkaa. Elikkä... On tota tullut pyörittelyä. Ei tätä karkka. Mut Kikan Tuutsiakin on pelannut jonkun verran ihan. Vielä puuttuu se. Päävoitto. X määräinen. 4000 euroa olisi se. Semällykäinen tällä panoksella. Noni, ja nyt siihen. Jei. 16 symbolia. Tehänpäs näin. Tuotaan 60 senttiä. Nyt ihan oikeesti yritetään saada sitä. 4000 x. Toki eka se bonus täytyy saada. Se olisi... Ai. Se olisi mukava kyllä. Siellä alkaa pihalla muuten olemaan nyt jo pakkas yöt. Päivälläkin pakkasen puolella on kyllä käynyt, mutta yöt on jo ihan viliposia. Itse ainakin vaihdotin talvirenkaat. Hyvä, siinä tulee noin. Vielä. Otti yli 50 ja hyvä. Siitä tulee Noin, hyvä. Ja sieltäkin vielä ja tuoltakin. Vää. Vielä päälle siihen. Ei. Mitä tekee hän? Hyvä. Eikö se ole jo? On, jes. Noniin, ja nyt sitten tee semmonen peliliike, että meille tyrähtää sieltä kuulkaas radiaation pinkkejä. Eikö mikään? Onks? Voi rähmäkä päällä. Voi. Joo. Ei ihan 4. Tääksä melkein. Ei tämä nyt kovin kaukana ollut kuitenkaan. Ei ollut kovin kaukana. Paljon ei jäänyt puuttumaan. Kyllä noin, palatakseni vielä noihin talvirengassysteemeihin, niin kyllä ne kannattaa niin kuin, ainakin itse. Itse ajattelen sillä lailla, että ei sitten tule se tilanne, että ensimmäiset liukkaat ja näin ikkäästi niin yllättää. Kun ne aika monesti saa niin kuin syksyisin lehdistä lukea, että talvi yllätti suomalaiset. Liukkaat yllättivät. Mitenkä ne yllättää joka syksy? Alkutalvi. Aina ne yllättää. On se vaan uskomaton juttu. Mitenkä se pääsee yllättämään? Kun sen pystyy myöskin tekemään sillä lailla, että ne ei yllättää. Ainakin henkkoht kallistun sille linjalle, että mieluummin tota, vaikkapa liian aikaiseen vaihdattaa tai itse vaihtaa, kuin että sitten vasta kun ne ensimmäiset liukkaat on ja sulla on kesärenkaat alla ja olet tuolla jossain hatelikossa. Tokihan siellä hatelikossa voi olla, vaikka ne talvirenkaat on alla, mutta sehän riippuu hieman, että
miten sitä autoa oikein ajelee ja minkälaisilla nopeuksilla. Missäkin kohtaa. Mutta näin. Näinikkäästi. Tässä näytästään nyt olevan välillä sellainen. Katsotaan, onko. Onko. Perunko puhelin. Tässä taitaa olla nyt ja näyttää, että tässä ehkäpä onkin todellakin sellainen pienen pieni aamupäivän. No, sieltä kurkistelee. Lepotauko menossa. Pikkunen tommonen herättely bonus tuli. Muuten näyttää kyllä. Ne on nämä sunnuntaat vähän tämmösiä. Tietenkin tarttaa kyllä itse kullakin aina joskus. Karka ei nuku koskaan. Siellä on Action Jackson ja Always. Kikaattuu sijoittaa välillä pienet aamupäivätorkut. Minäpäs muuten hei, laitan tämän videon loppuun nyt pikkupätkän vaikkapa sitä VR-hömpötystäkin. Koska sitä VR-juttuakin on toivottu. Niin, en mitään rupea 10 minuuttia kuvailemaan, pikkupätkän laitan. Siellä nyt halukkaat, ketkä haluaa nähdä, niin saavat sitten VR-juttuja myöskin. Onhan ne on kyllä. Täytyy sanoa, että ihan se on niin käsittämätöntä, millekin se tuntuu. Se on silleen niinku, tietenkään semmoista kuvaa nyt siitä ei saa, että kun te nyt, ja minä itsekin katson tästä tietokoneen ruudulta, vaikkapa nyt tämmöstä VR-hommaa, mikä minä kuvaan, niin eihän sitä, se ei samalla lailla niinku, se ei ole sama juttu ollenkaan. Otetaan taas tämä sinne 10 symbolia. Sieltä nuo, mutta ei mitenkään. Niin se ei ole sama kuin jos sulla on itsellä sille ne VR-lasit päässä. Kun siinä ei oikeesti siinä ei näy niinku mitään muuta kuin se, niinku mikä nyt tässä tietokoneen ruudulla näkyy. Se tavallaan se maailma on siellä. Et ei oo mitään niinku, ei näy omaa huonetta tai omaa kämppää ympärillä tai mitään muutakaan. Vaan pelkästään vaan ja ainoastaan se. Siellä pystyy todellakin nostelemaan omilla käsillä tavallaan kaikkea ja heittelemään ja ampumaan ja lyömään lasia rikki ja se on ihan uskomatonta, mutta mukavaa. Ja minä laitan pikkupätkän ja ne grafiikat sitten on myöskin niin ja vielä kerran. Voihan kaikan tools. Vielä 50. 150. Sitten minä pistän sen pikkupatkan VR tähän. Ja näin ikkäästi. Hui, siinäpä oli kanssa pinkkejä.
Joo, ja totta mä sitten iltasella varmaankin vähän vielä kokeilen, että josko sieltä Gigantoons pelistä vaikkapa saisi jotakin hervillistä. Täytyy olla tuossa puolen päivän aikaan sitten jo menossa. Niin. Tällä lailla. Annapa nyt tähän tämän session loppuun joku kiva pommi sieltä, mieluiten se 4000 X määräinen voi. Minäpäs muuten tässä samalla tankin tuolta noin. Täällä on minun käteeni. Tämä toimii käsinäni VR-jutuissa, tämmöiset ohjaimet. Nämä tuohon ja tietysti itse VR-lasit. Noin, valmiiksi jo tähän. Kyllä tää penkki narisee kyllä ihan älyttömästi. Älyttömästi. Noin. Jaha. Emme tainneet nyt saada 4000 X:ää. No. Ei pidä valittaa. Ihan hyvä. Hyvä mällykäinen tuli tuolta Real Deal -pelistä. Eli karkasta. Mutta hei, nyt mä päätän nämä tähän näin. Jatkan itse illalla sitten. Ja katsotaanpa vähän VR-juttuja tähän loppuun. Erittäin mukavaa sunnuntaita kaikille, sunnuntain jatkoa, ja palaamme ensi viikolla uudelleen astialle. No niin, täällä sitä ollaan, kuulkaapas. Ja tässä kun mä puhun nyt, niin yritän puhua mahdollisimman rauhallisesti, niin mulla ei... Jos minä alan tällä lailla, näin tekemään, niin heiluu jonkun verran. Mutta taivaskin näyttää suhtko oikealle. Ja näin ikkäästi. Pakko sen verran sanoa, että näin korkean paikan kammoisena. Tää on vähän semmoista... Okei, minä kun haluan selemaan. Hyi. Maahan. Äkkiä. Mikä hulluita. Katsokaa. Tässä on kiviä. Mä nyt on täällä niinku... oikeesti niinku itse olen Grand Canyoni vai mikä tää on. Aikamoista settiä täytyy todeta. Hyy, että. Raa. Sinne meni. Joo, ja sitten tässä saa vaihdettua niinku yöajana. Nostamassa ylös. Noin. Yöajan saa vaihdettua.
Noin. Ihana. Hienolle näyttää yölläkin. Täällä pystyy todellakin liikkumaan sitten ihan missä haluaa. Mutta joo, tässä oli tämmönen. Katsotaanpa sitten vähän muunkinlaisia juttuja. Siis tässähän pääsee ympäri maailmaa erilaisiin paikkoihin. Ei tää yksi ja ainut vaan. Mutta en nyt ala kaikkia paikkoja käymään lävitse. Mennään vähän muunlaisiin juttuihin nyt. Sittenpäs ollaankin kuulkaas tämmöisessä jutussa. Siis tää on ihan käsittämätöntä. Kattokaa noita kaikkia niinku vedet, tai niinku vettä on tossa ne kosteita. Siinä ase. Tääkin näyttää mun mielestä aika hienolle. On niinku ihan käsittämätöntä. Kyllä mä niinku, sit mä pelaan nykyään todella vähän sellaisia pelejä, niinku tiedättekö tietokoneen näytöllä, että siinä on näytön, ihan laittaa ase pois. Noin. Että hiiri on täällä ja näppäimistä ja tässä on tietokoneen ruudut ja ei silleen. Vaan mä oon ennemmin itse tässä pelin sisällä niinku tavallaan ja täällä pystyy vaikkapa ottamaan siitä, kuulkaapas. Vähän kuohuavaa. Tai sitten ei. Kattokaa, sillä sisällä mukaan niinku oikeesti on ollut. Siinä on tuommoinen ase. Sitten näitä pystyy lataamaankin. Hujaa. Vaihdetaanpas tuo takaisin. Näitä täytyy kerätä. Nää on semmoista hartsia tuonne reppuun. Mulla on täällä takana niinku reppuja oikeesti. Sinä menet pois eestä. Sinne. Ja. Kyllä aidolle näyttää. No niin, ja nyt ladataan repusta ja noin. Ase pois. Eiku kiipeämään. Siis tää voi näyttää niinku ulkopuoliselle, jos se joku nyt olisi katsomassa, että mitähän tää kale nyt oikein touhuako. Käsieni liikuttelen täällä tällä lailla, mutta nyt ainakin te toivottavasti ymmärrätte, minkä takia mä tällä lailla toimin. Pyssi tuosta. Joo, mä oon niinku nytten sellaisessa tulevaisuuden vankilassa, josta minun täytyy karata, päästä pois. Nousin ihan ylös tästä penkiltä fyysisesti. Meillä on mitään kyborgeja, mä en oikein. Joo. Täytyy sanoa, että kyllä se on kuulkaas tää VR. Okei. Aha. Voitahan nyt. Nämä VR ommelit niin on nämä aika mielenkiintoisia. Minnekä se lenti? Tuleehan sieltä tänne nyt. Ei porkulla.
Meikäläinen onkin suhteellisen vahva yhdellä käydä tämmösiä hyllyköitä täällä heilutella. Ai niin, tuolla on panoksia. Mihinkin se jäi kiinni? Nousi. Tää on aika hurjaa touhua. Sen voi luvata, että aika kuluu. Aika kuluu näissä systeemeissä. Todellakin. En uskalla mennä tuonne. Hyi, että se tulee just oven läpi. Mitä hittoo? Ei, tulee! Hei. Tämmöstä mä oon. Nyt minä jatkan pelaamista vähän aikaa. Ja rupeen pakkaamaan tää videon ja sitten uppaamaan ja lähden päivän asioon. Tämmöstä settiä. Ihan okota.